menisin vähän asian taakse. Ja tota, koitan olla aika tiivis, ettei se olisi pitkää esitelmää, mutta mä menisin asian taakse. Eli mä kysyisin, kun nyt puhutaan kunnallisvaaleista, eikö? Joo. Niin mun mielestä aika tärkeää on se, että mitä me sillä kunnalla oikein ymmärretään. Ja nyt aika monellehan on semmoinen käsitys, että kunta on joku viranomainen, se on se byrokraatti, kaupungintalo tai kalliovirastotalo tai joku muu virastotalo, jossa niinku byrokraatit niinku kohtelee ihmisiä vähän jäykästi ja on tämmöinen niinku viranomaisorganisaatio. Ja sillä toki on niinku sekin funktio. Mutta musta sillä on niinku kolme muuta tärkeää tehtävää, ja kyllä mä tulen näihin Maijankin palvelukysymyksiin. Sitten kunta on ensinnäkin ihmisten niinku asumis- ja elämispaikka. Se on kaikki asuu kunnassa. Ja niinku se, minkälainen kunta on asumisen ja elämisen ympäristö, miten siellä on mahdollisuus saada järkevää asumisratkaisu, miten siellä liikutaan, miten se kunta niinku toimii asukkaidensa niinku kaiken arkipäivän elämän joustavuutta ja muuta. Niin se on niinku hirveän tärkeää, että onko se turvallinen vanhojen ihmisten kannalta, mutta nuortenkin kannalta on aika tärkeää, että se asumisen ympäristö ja elämisen ympäristö on turvallinen. Eli musta se on niinku asumisen ja elämisen ympäristö, se on ihan se kaikkein tärkein. Ja sitten se on niinku tämän paikallisen päätöksenteon väline. Et kuvitelkaa niinku organisaatiossa, asukkailla on mahdollisuus äänestyksessä vaikuttaa siihen, että minkälaiset ihmiset heidän asioista päättää. Ja sitten kun sinne valtuustoon on valittu, niin ne kunnan edustajat, ne valitut edustajat päättää sitten esimerkiksi siitä, että kuinka paljon verona kerätään asukkailta rahaa, mikä on veroäyrihinta, paljonko sitten kukin omista tuloistaan, ansiotuloista tai eläkkeistä maksaa sinne kunnan yhteiseen kassaan. Se on se valtuutettu siitä päättää. Ja sitten ne päättää myöskin siitä, kuinka se raha käytetään. Valtio tietysti sekaantuu vähän koko ajan antamalla kunnille niin kuin tämmöisiä velvoitteita ja hyvässä tarkoituksessa varmaan, mutta ehkä joskus vähän kaavamaisesti. Mutta periaatteessa niin kuin valtuutetut päättää siitä, kuinka se raha käytetään, niin kuin ne päättää kaupunkisuunnittelun kautta siitä, minkälainen tämä kunta on asumisen ja elämisen ympäristönä. Ja sitten se on silloin tämä palvelujen järjestämisvastuu. Ja suureksi osaksi sitten tullaan tähän tuottamiseen ja kuka niin sitten tuottaa. Mutta jos mä nyt vielä niin oikein vedän yhteen sitä, että minkä takia niin nämä vaalitkin on niin tärkeitä ja minkä takia on hirveän tärkeä, kuka sinne tulee valituksi, on se, että ne kunnan asukkaat ratkaistaan tavallaan se, minkälainen kunta on asumisen ja elämisen ympäristönä. Millä tavalla kaupungin yhteisistä asioista päätetään, ketkä siitä on päättämässä, minkälaisen ajattelun pohjalla. Sitten päätetään siitä, kuinka palvelut tuotetaan ja sitten totta kai ollaan myöskin tämä viranomainen. Mutta se mielikuva, että kunta tai kaupunki on ensisijaisesti joku tämmöinen byrokraatti ja viranomainen, niin se on musta niinku täysin vino. Koska tärkeintähän ihmisillä on jokapäiväinen elämä. Ei kukaan asu viranomaisessa. Minä ainakaan asu viranomaisessa. Minä asun kunnassa. Niin mun mielestä kaupunki on yhteisvastuun organisaatio. Se ei ole mikään, niin kuin, se ei ole pelkästään palvelujen tuottaja, vaan se on paljon syvempi merkitys. Se on meidän kaikkien helsinkiläisten yhteinen. Me ollaan yhdessä päätöksentekojärjestelmän kautta niin kuin vastuussa siitä, että minkälainen Helsinki on. Ja mä haluaisin niin kuin hirveän vahvasti, että tämä tulisi niin kuin näkyviin, että se ei ole, niin kuin, se ei ole vaan niin kuin tämmöisiä niin kuin pelkkä palvelujen tuottaja, vaan se on myöskin niin kuin vastuullinen organisaatio niiden asukkaiden niin kuin elämisen ympäristöstä ja elämisen mahdollisuuksista. Ja sen takia jos tässä on nyt vähän niin kuin omia ajatuksia mainostaa, kun mä luulen, että Maija menee niin kuin tässä aika paljon yksin. Mun mielestä niin kuin kunnallisvaalit on tässä maassa kaikkein tärkeimmät vaalit. Sitten seuraavaksi vähän matkan taas tulee eduskuntavaalit. Sitten ehkä kolmanneksi tulee jossakin pitkän matkan päässä presidentinvaalit, vaikka niissä äänestysprosentti on kaikkein korkein. Mutta se, miten niin kuin arkipäivän elämään mikä vaikuttaa, niin se on kaupungin ja kunnan valtuusto kaikkein eniten. Sen takia tietysti hartaasti toivoo, että tämä äänestysprosentti olisi tosi korkea. Minusta niin se Helsingin
kun Helsinki kuitenkin on suuri kaupunki nyt tässä pienessä Suomen maassa, niin se Helsingin suurin uhka on se, että jos me jakaannutaan kovin niin kuin eriarvoisiin alueisiin ja eriarvoisiin. Jos tämä rupeaa niin kuin jakautumaan sillä tavalla, että tulee kaupunkialueiden, ne ei oikeastaan uskalla mennä, tai jossa pitää olla kauhean paljon niin kuin kaiken maailman vartioita joka paikassa, niin se on niin kuin todellinen uhka. Ja sen takia tämä kaupunkisuunnittelu on niin äärimmäisen tärkeä, koska se ikään kuin luo sitä niin kuin Helsingin asumisen ja elämisen ympäristöä, että syntyykö meille niin kuin tämmöistä rikkaisten, vauraiden ihmisten keskittymiä ja syntyykö meille sitten sellaisia keskittymiä, joissa on paljon hyvin huonosti pärjääviä sosiaalisesti huomioita ihmisiä. Se on niin kuin tosi tärkeä kysymys, että ikäihmiset on joku niin kuin ne, vähän niin kuin yhteiskunnan ulkopuolella, sitten niille pitää järjestää palveluja. Niin ne on niin kuin kauhea kuluerä. Ja johon niin tämä maan ja kunnan talous niin kuin romahtaa, kun ihmiset elää liian pitkään ja tarvitsee palveluja. Siis vanhat ihmisethän on niin kuin kaikkein yksilöllisimpiä, mitä mikä ryhmä. Meitä on niin kuin laidasta laitaan ja se totta kai tulee se voimaa siellä päässä, mutta ikäryhmän tai ikäkaaret siellä ihan loppupäässä, niin se pitää hoitaa hyvin. Mutta ennen kaikkea se, mikä pitää hoitaa hyvin, on se, että me kaikki pysytään hyvässä kunnossa. Hoivavaihe tulee mahdollisimman myöhään ja sitten kun se tulee, niin sitten pitää olla niinku arvostava ja ihmisen yksilöllisyyttä kunnioittava hoito ja tämä on tosi tärkeää. No sitten tämä palvelujen tuottaminen, mihin Maija tuossa viittasi, niin mun mielestä se on niinku osa sitä, tai että jokainen ikään kuin pukee omilla sanoillaan näitä ajatuksia, mutta mun mielestä se on osa sitä niinku kunnan yhteisvastuun organisaatioon. Että jos me ollaan niinku yhdessä näiden asukkaiden yhteinen porukka, niin kyllä musta on silloin niinku hirveän tärkeää, että kunnalle itselle syntyy myöskin niinku kokemusta ja vastuuta siitä, että kuinka se, niinku se palvelupuoli järjestetään. Eihän palvelu ole mitään tavaraa, jota käydään ostamassa kaupasta niinku kappaleen tavarana, että näin monta päivää petissä tai ovekäytiä jossakin konttorissa tai jotain muuta, vaan palveluhan on sitä, että sitten kun ihminen syystä tai toisesta tarvii omaan elämäänsä jotain tukea, niin se yhteisö, eli se kunta tulee ikään kuin siihen mukaan tukemaan. Ja kunnalle ei ole mitään muuta intressiä muuta kuin se asukkaiden hyvinvointi. Siinä ei ole mitään intressiä ikään kuin tuoda voittoa siitä toiminnasta tai viedä veroja johonkin niin kuin saarille tai jotain muuta, vaan kunnalla niin kuin se koko intressi kohdistuu siihen, että asukkailla menisi hyvin. Ja sen takia minusta on hirveän tärkeää, että kunnalle itselle kertyy koko ajan tutkimusta siitä, että miten, niin kuin, miten asukkaat pärjää silloin, kun tulee sairautta, miten asukkaat pärjää silloin, kun tulee vanhuus ja tarvitsee voimaa, miten asukkaat